Moikka moi! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Mä oon Suvi Cecilia ja täällä mun kanavalla puhutaan mysteereistä, katoamistapauksista, murhista, kaikesta sen sellaisesta. Ja jos sua kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti jäädä kuuntelemaan ja tilata mun kanava. Mut pitemmittä puheitta, mennään vaan suoraan tämän päivän aiheeseen, joka on Vilja-Eerika Tarkin murhatapaus. Tämä Vilja-Eerikan tapaus on ollut nyt pinnalla jonkin aikaa tässä viime aikoina, koska Vera Miettinen on julkaissut tästä aiheesta, tästä tapauksesta kirjan nimellä Eerika, ja mä en malta odottaa, kun mä pääsen kuuntelemaan tämän kirjan. Mä en siitä tosiaan lue kirjoja, mutta mä mielellään kuuntelen niitä. Eli tosiaan Vilja-Eerika Tarkki oli tämmönen ihan normaali 8-vuotias pikkutyttö, joka syntyi 6. toukokuuta 2004 Susanna Savolaiselle ja Touko Tarkille. Susannalla oli edellisestä suhteesta yksi poika, mutta Toukolla ei ollut aikaisempia lapsia. Ja tästä Toukon elämästä sen verran, että tää oli tämmönen iskelmälaulaja ja hänellä oli tämmönen bändi nimeltä Touko Tarkin Trio. He keikkaili jossain pubeissa, häissä ja tämmöisissä pienissä tapahtumissa. Ei ollut mikään pinnalla oleva suuri bändi missään vaiheessa, mutta tämmöisiä pieniä keikkoja he teki. Ja tosiaan näillä molemmilla Eerikan vanhemmilla oli päihdeongelmia sekä mielenterveysongelmia oikeastaan läpi koko heidän elämänsä ajan. Jo vuonna 2004, eli ennen tätä Eerikan syntymää, niin Touko oli itse asiassa syyllistynyt lapsen seksuaalisen hyväksikäyttöön ja on ajateltu, että tämä olisi kohdistunut tähän Susannan poikaan, joka tällä oli jo entuudestaan. Ja itse asiassa 2 kuukautta tämän tapahtuman jälkeen, niin Susanna hakikin lähestymiskieltoa Toukolle, mutta sitten viikko sen jälkeen, niin hän perui tämän hakemuksen. Mutta tällöin vielä väliaikainen lähestymiskielto oli voimassa. Mutta se sitten tietenkin purkaantui siitä. No sitten Eerika syntyi ja pian tämän jälkeen itse asiassa nämä vanhemmat päätyi eroon. Ja tämä Eerika jäi tälle Susannalle, eli äidille asumaan tämän jälkeen. Mutta sitten vuonna 2010 itse asiassa tällä Susannalla äidillä oli niin pahat päihdeongelmat, että huoltajuus siirryttiin Toukolle ja Eerika muutti Toukon luokse asumaan. Toukolla oli itse asiassa tähän aikaan naisystävä nimeltä Nadia Berog. Ja Eerika muutti sitten heidän luokseen asumaan Rantakartanontien 4 Helsingissä. Tästä Nadiasta sen verran, että tämä oli tämmöinen ranskalais-marokkolainen aivokirurgi. Tosiaan, eli Eerika muutti sitten tämmöiseen pieneen yksiöön Nadian ja Toukon kanssa asumaan. Ja koska tämä oltiin otettu, tämä Eerika, tältä äidiltä pois päihdeongelmien vuoksi, niin sosiaaliviranomaiset oli kattoneet vähän silleen, että 3 ihmistä yhdessä pienessä yksiössä, että mitenköhän tämä tulee toimivaa. Mutta sitten Touko oli vannonut heille, että he on etsimässä uutta kämppää, isompaa kämppää, johon he sitten muuttaisivat. Ja sitten sosiaaliviranomaiset oli ollut silleen, että jes, hyvä juttu, että tämä toimiikin itse asiassa näin tosi hyvin. Eerikalle tosiaan oli etitty myös paikkaa vastaanottolaitoksista, mutta niissä ei kuulemma tähän aikaan ollut tilaa. No sit syksyllä vuonna 2010, just kun tää Eerika oli muuttanut isälleen, niin tää sosiaalityöntekijä oli käynyt sitten täällä Toukon luona kotikäynnillä vähän katsomassa, että miten heillä menee se elämä siellä ja mitenkäs kämppä huomat, että onko löytynyt ja näin päin pois. Ja Touko sitten oli silleen, että kaikki on kunnossa ja kämppä on etsinnässä ja itse asiassa taitaa ollakin nyt talokaupat jo tulossa toisesta isommasta kämpästä, mutta silloin ei ollut vielä mitään asiakirjoja näytettäväksi. Ja Eerikassakaan ei ilmennyt tällöin vielä mitään huolta oikeastaan. Sitten lisäksi tämä sosiaalityöntekijä oli yhteydessä tähän Nadiaan. He soitteli itse asiassa aika paljonkin. Ja Nadia sitten oli ilmoittanut tälle sosiaalityöntekijälle, että hän odottaa 4 tällä hetkellä, että hän on raskaana. Ja sieltä on 4 tulossa, johon tämä sosiaalityöntekijä oli sitten alkanut vähän miettimään, että joo, että uutta kämppää ei ole vielä löytynyt, isompaa kämppää. Ja 4 on tulossa ja siellä asuu 3 ihmistä jo pienessä yksiössä, että No sitten tämä sosiaalityöntekijä oli pyytänyt tältä Nadialta asiakirjoja, esimerkiksi raskaustodistusta tai passia, koska ei Suomen kansalainen vielä tähän aikaan ollut tosiaan. No sitten Nadia vakuutteli, että joo, että hän lähettää ne sinne, että hän etsii ne nyt tästä, kun ei ole nyt tässä näin, ja lähettää
se sinne sosiaalitoimistoon. Sitten näiden puheluiden jälkeen tosiaan nämä sosiaalityöntekijät oli myös itse yhteydessä Helsingin yliopistolliseen sairaalaan, jos he sieltä näkisi vaikka jotain raskaustodisteita, raskaustodistuksia tältä Nadialta. Mutta sitten selvisikin, että tämä Nadia on ollut siellä itse asiassa vain kerran, ja se oli vuonna 2009 silmä- ja korvapolilla. No sit näillä sosiaalityöntekijöillä tosiaan heräsi vähän epäilyjä, että onko tämä nyt ihan oikea juttu ollenkaan, tämä raskaus ja nämä asuntokaupat, kun mitään todisteita ei ollut vielä siinä vaiheessa, vaan pelkkiä sanoja oikeastaan. No sitten nämä sosiaaliviranomaiset alkoikin selvittelemään itsekseen, että millaiset taustat tällä Nadialla oikeastaan on, kun he ei ollut saanut täältä mitään passeja ja asiakirjoja tai mitään muuta vastaavaa, vaikka hän oli sanonut, että hän nää lähettää, mutta mitään ei ollut koskaan tullut. Ja sitten selvisikin, että tämä Nadia ei itse asiassa koskaan ollutkaan mikään Nadia, vaan Sirpa Laamanen. Ja tosiaan siis kaikki puheet siitä, että hän on ranskalais-marokkolainen aivokirurgikaan ei pitänyt paikkaansa, ja voidaan myös sitten tehdä johtopäätös siitä, että tämmöistä nelosraskautta ei koskaan ollutkaan. Ja itse asiassa jännä juttu, koska tämä nelosraskaus alkoi vuoden 2010 kesällä ja vielä 2012 keväällä tämä Nadia ei ollut vielä synnyttänyt näitä nelosia. No tämä Nadian henkilöllisyys oikeastaan selvisi sen takia, kun Touko oli puhunut sosiaalityöntekijöille vahingossa tai tahalteen sitten näistä Sirpan, eli Nadian, oikeista lapsista ja heidän nimistään, ja nämä nimet oli sitten löytynyt väestörekisterikeskuksesta. No uskottiin sitten, että aluksi tämä Touko oli valehdellut tahtomattaan sen takia, että oli pelännyt, että tämä suhde tämän Nadian kanssa olisi loppunut sitten siihen, jos olisi paljastanut tämän oikean henkilöllisyyden, tai sitten Toukokaan ei itse tiennyt tästä koko jutusta mitään. Ja sitten sosiaalityöntekijät ajattelee, että ehkä tämä Sirpa on naimisissa jo jonkun toisen kanssa tai sitten valehtelee varallisuudestaan. Ja on mun mielestä kyllä vähän outoa, että tämmönen ranskalais-marokkolainen aivokirurgi muuttaisi Suomeen yksiöön miehen ja tämän miehen lapsen kanssa. Eikö se herätä niinku mitään epäilyä missään vaiheessa? Mut silti tämän kaiken jälkeen, vaikka tämä paljastui jo ennen kuin Erika kuoli, niin Erika jätettiin silti asumaan näiden kahden ihmisen kanssa tänne, koska hei, mihinhän se voisi mennä? No sitten kun Vilja ja Erika oli sen ikäinen, että olisi tarkoitus aloittaa koulu, niin Touko oli hakenut Mellunmäen ala-asteelta tälle koulupaikkaa. Ja rehtorin kanssa sitten puhuessaan, niin rehtori päätti sitten kuitenkin ottaa Vilja ja Erikan ykkösluokalle, vaikkakin he ei asuneet tähän aikaan vielä tämän koulun alueella. Mutta koska Touko oli sanonut, että he on etsimässä kämppää tämän koulun alueelta, niin rehtori oli sitten päättänyt ottaa Erikan ekaluokalle tähän kouluun. Tämän koulun rehtorin Tiina Hietan mukaan Erika on semmoinen normaali ykkösluokkalainen tyttö, lapsi, niin kuin kaikki muutkin. Erika käyttäytyi aina tosi hyvin, mutta välillä oli tämmönen voimakas tahtoinen, vaikkakin silti tosi ihana lapsi. No sitten asiat meneekin vähän oudoksi, koska tasan viikko tämän koulun alkamisen jälkeen, niin koulussa huomattiin, että Erikan kasvoissa on jotain jälkiä, ja sitten hänet ohjattiin terveydenhoitajalle. Sen jälkeen koulusta tehtiin lastensuojeluilmoitus. Sitten täällä Erikan kotona, eli isän luona, niin Erika oli rangaistu muun muassa siten, että hänet laitettiin kävelemään yksin koulumatkoja varhain aamulla, joka oli noin 3 kilometrin pituinen. Erika joutui kohtaamaan tosi paljon väkivaltaa kotona, etenkin tämän Nadian, vai sanotaanko Sirpan, toimesta. Kuulusteluissa tämä Sirpa on perustellut tätä toimintaa sillä, että kun Touko nyt ei vaan saanut lastaan kuriin millään tavalla, niin hänen oli pakko tehdä jotain, että tämä lapsi olisi hiljaa, tekisi niin kuin tämän tahtoo, ja syytti ihan olemattomista asioista. Sirpa ja Touko esimerkiksi pakkosyötti Erikaa niin kauan kunnes hän oksensi, silti hän joutui syömään enemmän vaan koko ajan. Ja tämän jälkeen, kun hän oli syönyt, niin hänet laitettiin ulos juoksemaan monen tunnin ajaksi, koska hän oli ylipainoinen ja hänellä on syömishäiriöt ja ongelmat ja hän vaan syö koko ajan ja kukaan ei puuttunut tähän toimintaan. Välillä naapurit saattoi kysellä itse asiassa suoraan Erikalta, että miksi hän juoksee, että eikö hän voisi lopettaa juoksimista ja siihen Erika oli vaan tokassut, että ei voi tai jotain vastaavaa, että hän ei uskaltanut niinku puuttua siihen tilanteeseen.
koska hän ei tiennyt muusta. Lisäksi hän koki paljon väkivaltaa, just lyömistä, tukistamista, kaikkea mahdollista. Sitten ajoittain myös tämä pariskunta kuvasi Eerikaa näiden tekojen aikana. No sitten lisäksi tämä Sirpa syytti Eerikaa esimerkiksi tavaroiden rikkomisesta ja hänen vaatteiden leikkelemisestä, vaikka sitten todellisuudessa selvisikin, että Nadia oli, tai Sirpa oli itse asiassa kaiken tän itse lavastanut ja syyttänyt sitten Eerikaa näistä. Pahinta tässä tapauksessa on ehkä se, että tosi moni taho oli huolissaan Eerikasta, koska hänessä oli esimerkiksi merkkejä väkivallasta, mustelmia ympäri kehoa. Naapurit näkee tytön juoksemassa monena päivänä viikossa ulkona, eikä tää voi kertoa, että miksi. Koulusta, naapureista, sit itse asiassa Susanna myös, eli tän Eerikan biologinen äiti. Nää kaikki oli yhteydessä lastensuojeluviranomaisiin ja tehtiin monta lastensuojeluilmoitusta, mut mitään ei silti tehty. Sit loppuvuodesta 2011 Susanna nosti kanteen Helsingin käräjäoikeudessa tästä Eerikan huoltajuudesta. Touko sit kuitenkin vastasi tätä vaatimusta ja sitten käräjäoikeus päätti, että tää lapsi jää nyt tän isän luokse vielä asumaan. Sit vielä marraskuussa 2011 Touko oli viranomaisiin yhteydessä ja sanoi, että Eerikalla on tämmösiä joutui käytöshäiriöitä, että hän ei vaan niinku on normaalia, että hän riehui ihan rikkoa tavaroita. Kaikkea mitä tää Nadia, Sirpa, Nadia oli sanonut, että hän tekee. Eerika siis tosiaan tutkittiin, mutta mitään käytöshäiriöitä ei oikeastaan löytynyt. Sitten kuitenkin tämän Toukon yhteydenoton jälkeen Eerika sijoitettiin perhetukikeskus Meripihaan. Ja Eerika itse asiassa tykkäsi olla siellä Meripihassa tosi paljon. Hän oli siis ihan tavallinen siellä, hän viihtyi siellä, hän sai itse asiassa ystäviäkin siellä ja osallistui muun muassa kuoron toimintaan. Sitten myös tänä aikana, kun Eerika asui tuolla Meripihassa, niin koulussakaan ei oikeastaan huomattu mitään poikkeavaa ja nämä kaikki jäljet, mitä Eerikasta oli löytynyt, niin niitäkään ei ilmennyt sinä aikana. No sitten marraskuusta 2011 maaliskuuhun 2012 Eerika tosiaan asui täällä Meripihassa, jonka jälkeen hänet sitten sijoitettiin takaisin isän luokse, vaikka Eerika oli sanonut, että hän ei halua mennä takaisin isänsä luokse. Ei ollut kertonut syytä miksi, mutta oli sanonut vaan, että hän ei halua mennä takaisin. Ja hän ei kuitenkaan kuunneltu, hänet sijoitettiin takaisin isänsä luokse, mutta sitten heti tämän jälkeen, kun Eerika oli sijoitettu takaisin isänsä luokse, niin näitä jälkiä rupesi löytymään ympäri kehoa ja sitten koulusta ilmoitettiinkin taas lastensuojeluun. No sitten tämän Mellunmäen ala-asteen rehtori Tiina oli sitten 11. toukokuuta 2012 vielä Eerikan kanssa juttusilla. Siinä oli perjantai ja ennen kuin koulu sitten päättyi ja Eerika lähtisi kotiin, niin tämä Tiina oli sanonut sitten Eerikalle, että hän varmasti tietää, että kukaan aikuinen ei saa satuttaa lapsia ja että jos jotain on vialla jossakin kotona tai muualla, niin hän saa tulla siitä kertomaan ja että Suomessa on semmoinen laki, joka suojelee lapsia pahoilta aikuisilta. Mutta sitten Eerika ei ollut sanonut tähänkään mitään ja lähtenyt tämän jälkeen sitten kotiin. Ja itse asiassa Tiinan haastattelussa, joka on vieläkin löydettävissä, niin Tiina kertoo, että hän olisi toivonut, että tuo lapsi olisi siinä lähtiessään kääntynyt ympäri ja tullut kertomaan näistä asioista. Ja tämä oli tosiaan viimeinen kerta, kun Eerika koskaan meni kouluun. Sitten tämä Eerikaan kohdistunut väkivalta kärjistyi kaiken kaikkiaan äitienpäivää edeltävänä päivänä 13. toukokuuta 2012 ja se oli sunnuntai. Tänä sunnuntai-iltana tosiaan Sirpa ja Touko sitoi ensin Eerikan kädet nippusiteillä ja teipillä, kääri tämän tytön lakanan sisällä ja laittoi vuodessohvalle makaamaan selälleen. Tämmönen samanlainen kääriminen oli jatkunut joka yö viimeisen kuukauden ajan. Ja itse asiassa kuulusteluissa Touko ja Sirpa oli sit sanonut, että hyvinä päivinä Eerikalle ei tehty näin, jos Eerika osasi olla hyvin. Ja yleensä tästä päätti sitten Sirpa. No sit kun Eerika oli aseteltu tähän sohvalle, niin hänet oli vielä kääritty tämmösen pressun sisään, vissiinkin semmosen muovipressun sisään, jossa ilmaa ei pääse niin hyvin vaihtumaan. Eerika sitten yritti käännellä ja väännellä itseään siitä paketista pois, jonka seurauksena sitten Sirpa oli ottanut tämmösen sähköjohdon ja lyönyt sillä Eerikan jalkapohjiin ja nyrkillä myös sitten Eerikan vatsaan.
Ja Sirpa oli myös sitten pidellyt polveaan tämän Eerikan vatsan päällä jonkin aikaa. No ton jälkeen Eerikan kasvot sitten peitettiin vielä lakanalla ja siihen päälle vedettiin teippiä suun ja nenän kohdalle. Niin, että tää Eerikan päälläkin oli kuitenkin jäänyt jossain määrin näkyviin. Ja sitten sen jälkeen ilmeisesti tää oli jotenkin vielä teipattu siihen sängyn päätyy kiinni jollain lailla. No sitten tämän valmiin sitomisen jälkeen Touko oli vielä mennyt Eerikan luokse ja pitänyt kättä tämän suun edessä 5 sekunnin ajan 2 kertaa, jonka jälkeen Sirpa oli sitten lähtenyt käymään vessassa ja Touko oli lähtenyt parvekkeelle tupakalle. No sitten sen aikaa, kun Touko oli ollut parvekkeella, Sirpa oli tullut pois vessasta ja mennyt katsomaan tätä Eerikaa. Ja se oli huomannut, että Eerika oli ollut tosi semmoinen liikkumaton, oudon liikkumaton, ja sitten hän oli alkanut niin kuin avaamaan tätä pokettia, missä tämä tyttö oli ollut. Ja sitten hän oli huomannut, että tyttö ei hengitä. Ja hän oli pyytänyt Toukon siihen paikalle ja molemmat katsoivat, että okei, tyttö ei hengitä. En tiedä, voi olla, että he on yrittäneet elvyttää sit siinä kohtaa vielä Eerikaa. Ja voi olla mahdollista tosiaan, että näin on saattanut tapahtua aikaisemminkin, mutta että elvytyksen kautta sitten ollaan saatu tyttö vielä virkuamaan. Mutta näin ei ollut sitten enää tässä tapauksessa. Hätäkeskukseen sitten tuli puhelu 13. toukokuuta kello 4.19 aamuyöllä. Puhelun siis tosiaan soittaa Vilja Eerikan isä. Puhelussa Touko kertoo, että tarvitaan ambulanssia, koska tytär ei hengitä. Ja ambulanssi on paikalla noin 8 minuutin päästä tästä soitosta. Ja itsessään tämä puhelu kestää tämän koko 8 minuuttia, kunnes sitä ambulanssi on saapunut paikalle ja puhelu lopetetaan. Vilja ja Eerika tosiaan menehtyi tukehtumiseen noin 4-6 tunnin aikana sen pressun sisällä. Kuollessaan Eerikalla oli 89 pahoinpitelyn merkkejä ympäri hänen ruumista. Eerika oli saanut tänä samana vuonna syntymäpäivälahjaksi tämmöisen tiaran, jota tämä oli tykännyt pitää päässään niin kauan, kunnes hän kuoli. Ja kuollessaankin tämä tiara oli ollut tämän tytön päässä. On ajateltu, että Eerika on tykännyt paeta tämmöiseen mielikuvitusmaailmaan, jossa kaikki on hyvin ja mitään pahaa ei tapahdu, kun hänellä on ollut tämä tiara päässään. Ruumiin avauksessa olisi kuitenkin huomattu, että tämä tiarakin oli jättänyt tämmöiset painaavat tänne Eerikan päänahkaan, eli se paketti tässä Eerikan pään ympärillä oli ollut niin tiukka, että tämä tiarakin oli painanut tätä. Eerikan ruumiin lämpö oli ehtinyt nousta 41 asteeseen tämän pressun sisällä ennen kuolemista. Ihan ensimmäisessä kuulusteluissa Touko sekä Sirpa oli kertoneet tämän saman tarinan, että he olivat olleet nukkumassa tuona yönä, kun he olivat heränneet siihen, että Eerika huusi apua kahdesti. Ja sen jälkeen Touko oli mennyt katsomaan, että mikä tytöllä on hätänä. Ja sitten oli huomannut, että tyttö oli mennyt elottomaksi. Touko oli sitten mennyt katsomaan, että mikä tytöllä on hätänä ja nähnyt, että tämä on ollut elottomana. Sitten Touko on yrittänyt pari kertaa ravistaa Eerikan päätä ja huomannut, että hän ei siitä virkoine, jolloin hän on soittanut tähän hätäpuheluun. Tosiaan poliisihan ei uskonut tätä selitystä selkeästi, koska jälkiä paketoinnista oli ollut ihan selkeästi siellä asunnolla. Ja sitten kun poliisi oli kertonut tästä asiasta Toukolle ja Sirpalle, niin he oli sitten alkaneet myös puhumaan itse totta ja kertoneet kaikesta ihan avoimesti. Sitten jatkokuulusteluissa Touko oli selittänyt, että hän ei ollut ymmärtänyt, että tämä lämpötila voisi nousta niin kovaksi tämän pressun sisällä. Ja mun mielestä ihan karseeta on, että tämä Sirpa oli sanonut, että tyttö olisi voinut hengittää päälaen kautta, koska se oli avoinna. Että totta kai, koska sun nenä ja suu on tukittu, niin sit sä alat hengittää sun päälaen kautta. Ihan se menee. Tää Touko on kertonut haastatteluissa kaikenlaista tästä Sirpasta ja sanoi, että hän on uskonut kaiken, mitä tää on sanonut. Eli esimerkiksi Sirpa on väittänyt olevansa töissä lastenkodissa, jossa tämmönen sitominen oli ollut normaalia. Ja Touko oli sitten totta kai uskonut tämän ja sen takia näitä sidontoja tehtiin, että tämä lapsi saataisiin rauhoittumaan. 30. elokuuta 2012 Helsingin käräjäoikeudessa aloitettiin oikeudenkäynti, jossa molempia sekä Sirpaa että Toukoa syytettiin pahoinpitelystä, vapauden riistosta ja murhasta. Lisäksi tätä Sirpaa syytettiin väärän henkilöllisyyden antamisesta. Kumpikin tämän pariskunnan osapuoli sitten myönsi, että he olivat tällä teolla aiheuttaneet tämän tytön kuoleman, mutta ei kumpikaan suoranaisesti myöntänyt murhaa. Sitten molemmille Sirpalle että Toukolle oli tehty tämän jälkeen tämmöinen mielentilatutkimus,
Ja se sitten selvisi, että tosiaan molemmat oli ollut syyntakeisiä tämän teon aikana, koska he olivat olleet ihan täydessä ymmärryksessä silloin, kun he olivat tehneet. 19. maaliskuuta 2012 Helsingin käräjäoikeus sitten tuomitsi Sirpa Laamasen ja Touko Tarkin elinkautisiin vankeusrangaistuksiin. Mä en meinaa osaa sanoa sitä, siis mä otin ton kilpi jonkun 100 kertaa uudestaan. Tää tekotapa oli merkitty poikkeuksellisen törkeäksi ja oli aiheuttanut Eerikalle tosi paljon fyysistä ja henkistä kärsimystä. No sitten nämä kaksi. Touko ja Sirpa yritti vielä valittaa tästä tuomiosta Helsingin käräjäoikeuteen, mutta onneksi sitten näitä on hyväksytty ja tää tuomio jäi sitten voimaan. Tää Vilja-Eerikan tapaus on tosi surullinen ja sitä ei olisi koskaan saanut tapahtua. Tämän tapauksen pohjalta tehtiin tutkimuksia, että viranomaisyhteistyö ei toiminut, väkivallan merkkejä ei löydetty eikä Eerikaa itseä kuunneltu näistä asioista tarpeeksi hyvin. Kenellekään ei muodostunut tarpeeksi suurta huolta ottaa tätä lasta tosissaan tai tehdä asialle jotain, vaikka lastensuojeluilmoituksia oli tehty ja huolta oli siellä sun täällä. Siis oikeesti Eerikasta tehtiin 11 lastensuojeluilmoitusta tämän koko keissin aikana. Ja sitten se vielä kuitenkin annettiin takaisin sille isälle asumaan. 11 Helsingin kaupungin lastensuojelun ja terveydenhuollon työntekijä sai tästä tapauksesta virkarikossyytteet. 10. heinäkuuta 2015 käräjäoikeus katsoi, että kaksi tämmöistä sosiaalityöntekijää oli syyllistyneet virkavelvollisuuden rikkomiseen. Lisäksi Eerikan asioista vastanneen sosiaalityöntekijän esimiehelle langetettiin 25 päivä sakkoa, mutta tätä sosiaalityöntekijää ei rangaistu millään lailla, koska tämä menetti terveytensä ja työkykyynsä täysin tämän tapauksen takia. Mutta tämä on kaikki, mitä mä löysin tähän tapaukseen liittyen, ja mä toivon, että sä tykkäsit tästä videosta, ja mä haluaisin kuulla sun kommentteja tästä tapauksesta, mitä sä luulet, mitä sä ajattelet tästä tapauksesta, heitä kaikki tuohon alas, ja mä otan videotoiveita myöskin vastaan. Mut nyt se on tällä kertaa taas, moi moi!